Moi! Tänään me tehdään tiedettä. Mä aion kokeilla, että miten pyöräilijä näkyy auton valokeilassa erilaisilla valoilla ja varusteilla. Ja ihan ensimmäisenä mä ajan mustisvaatteissa pyörällä, jossa ei ole yhtään heijastinta. Sitten mä laitan heijastinliivin päälle. Muuten täysin sama juttu kuin äsken. Sitten me sytytetään tommonen 2 euron LED-valo. Ja nyt se pyöräilee sieltä alkaa jo ihan oikeasti erottua. Sitten meillä on semmonen variaatio, missä on noin 300 lumenin valo. Ja tällainen pyöräilijä erottuu jo ihan selvästi. Ja viimeisenä meillä on sitten vähän huikeampi tuikku, yli 1000 lumenin valo. Ja tällä se pyöräilijä erottuu just vähän melkeinpä liiankin selvästi. Ja tässä meillä on tämmönen yhdistelmäkuva, missä näkyy muutama verrokki. Ja huomaatte, että eroja löytyy. Tämän mun loistavan tieteellisen tutkimuksen tuloksena voidaan vetää semmoinen johtopäätös, että mitä enemmän valoa, sitä paremmin pyöräilijä näkyy. Ei muuta kuin jatketaan pyöräilyä.